ovat apostolit tänään. Ääni huuttavan on hiljennyt, kuka tahtoo käydä hänen ystävänä. Kuka pimeyttä vastaan nousee nyt. Missä ovat lapset aamuruskon? Kuka valon toisi maahan särkyvää? Mistä löydämme sen isiemme uskon? Joka ihmissydämet sai syttymään. Herran näemme kasvoista kasvoihin. Vahva mieli ja sydän, joka tahtoo rakastaa, kunnes kaikki sukupolvet, joka kieli kerran ylistävät. Herran näemme kasvoista kasvoihin.